Moro moro, mä oon Juha Lindholm. Mä oon Werner Virtanen. Ja me tultiin tänään pelaamaan meidän kahden Game of School tänne Terminaali 360 skeittiparkkiin. Ja meidän obstakkeleen toimii tänään vesi, miniramppi ja boksialue. Ja meidän säännöt on, että joka tempus on kaksi yritystä ja sitten on yksi ylimääräinen yritys, minkä voi käyttää ihan missä vaiheessa peliä vaan. Joo, eli mennään parkille. Ja KPS. Joo. Mä aloitan. No niin, aloitetaan vähän helpommalla tempulla. Me vedään Lip Buttercupin tohon kaareen. Joo, se on mun temppu ja mä teen kickle sprint tohon kaareen. Joo, me vedään breathipin tosta kaaresta sisään. Joo, se on mun temppu ja mä teen breathe triplan tähän isompaan kaareen tässä. Toinen yritys. Kyllä menee. Oi vittu irta. Ensimmäinen kirjain. Joo, siirrytään nyt tonne bokseille. Jatketaan siellä. Mä vedän tripla rewindin tonne tokaan tommoseen pikku step upiin tuohon. Toi kauemmin. Peli on nyt 1-1 ja mä teen Capron Cupin tähän stepaniin tässä. Joo, mä vedän D-flipin tuohon samaan boksiin, mihin Werneri äsken yritti. Eli tälle. Alright! Lasketaan. Mä vedän hiilrivään tuplahin kiklesin tuohon. Sitä. Mitä? Eikö? Saa nähdä miten käy. En varmaan. Peli on 2-1 ja mä tein vielä koita vielä kerran Capron Cupin tohon. Yes. Bang. Mä vedän Buttercupin tosta pienestä boksista tuohon ison boksin läntiin. Eli tosta boksista tohon läntiin. Joo. Chill. Aika helpolta näytti kyllä. On vaan pelottavaa. Peli on nyt 3-2 ja mä teen Free Buttercupin tohon kaaraan. Näin.
äijä pistää kovat piippuun niin sanotusti. Joo. Mä vedän nyt tempun tohon resiin ja mä vedän quadrivaineri. 1, 2, 3, 4. Lämmin. Toinen yritys. Joo, peli on 4-2 ja mä teen back invardi, resi. Kirjain. Ota kirjaimen tosta back invardi, en lähde hakemaan tuolla. Ja peli on nyt 4-3 ja mä vedän mun tempuks back tunno. Eli back ja... Vähän monipuolisuutta. Ei aina se kiinni. Joo joo, vedä vaan, vedä vaan. Se oli. Kyllä se nyt on. Kyllä mä ainakin aina annan. Oli. Tuo mun back tunno nyt laskettiin. Vähän joutuu antaa arvoa, mutta kyllä se nyt vissiin oli. Mun temppu ja mä teen kolmonen bar vippaan. Smooth. Joo, tää peli on nyt mennyt siihen pisteeseen. Haluan lopettaa tää, koska tää on varmaan ollut tassin peli täällä koko YouTube-kanavan. Niin me vedään Kickless Alles Kickless. Noni. Sieltä! Ensi vuonna. Ensi vuonna katsotaan. Ensi vuonna part 2. Werneri vetää kiki alleskin. Joo, ensi vuonna tulee uusi game meiltä kahdella. Ja mä lupaan, että mä siinä gameissa mä ländään. Okay. Toi on lupaus sit kans. Mikä on like semmonen keskimäärin? Mä oon sanonut. Tuhat like, niin tulee part 2 ensi vuonna. Tuhat like part 2, jos Werneri ländää kiki alleskin. Niin joo, mä ländään siinä kikissä. Skitissä. Katsotaan ensi vuonna sitten. Pitää kyllä lähteä hakemaan pohjaa. Joo, tää peli nyt päättyi mun voittoon 5-4. Et oli ihan hyvä ja tasainen peli. Et. Joo, ja 1000 likeä jos tulee, eli like-ennätys tälle kanavalle. Niin me otetaan part 2 jossain toisella parkilla. Pistäkää kommentteihin, mikä parkki olisi hyvä. Joo. Muistakaa ihmeessä likeä tästä videosta, että saadaan se part 2. Ja muistakaa myös tilata tää kanava. Koska täällä on mun mielestä ainakin tosi hyvää sisältöä. Ja kohta 5000 tilaajaa menee rikki, niin muistakaa tilaa. Spessu-video tulossa. 5000 spessu. Ihan cool contenttia. Joo. Nähdään ensi videossa, se olisi moro. Moro.